Pakki. Ihanat hukkaparviäänet. Ja mikä vitun peltivanepolttaja? Huoltakaa nyt sille, hei, jäkkä vetää kunnon avuvanteet kapuun. Toi kameet ääret, hyvin sauvaa. Nyt jumalauta, nyt kädet yhteen! Kädet yhteen! Kädet yhteen! Jumalauta! Koskellakaan kädet pinnalla, kun teillä käy ilmasta! Mitkä vitun kädet? Pistäkää autoon, jumalauta! Aivan hukassa! Ei ääntä lisää! Koska ykköspeltillä vuonna! Ääntä lisää, jumalauta! Huutakaa helvettiin! Jumalauta! Aivan mahtavaa! Ei helvetti! Kuhit katuverit aivan tunteella! Ei helvetti! Vaan sanaton! Nyt aplaudeja! Aivan mahtavaa!